down, 6 more to go. Yeah, okay. Hyvä, hyvä. Voimme aloitella. Voimme aloittaa, okei. Aloitellaan tällä hetkellä, joten olen valmis. Okei. Kuten yleensä. Okei, täältä tulee Ensimmäinen. Lause. Let me see. Let's see. Let me see. Let's see. I'm not sure if I remember correctly. Oh, wait. Let me see. Ehkä. Okay. Oh. Let me see. You got it? Joo, hyvä. Oletko väsynyt nyt? En ole. Lainkaan väsynyt. Sanoisin, että... Oh. That was good. Voit sanoa, mutta minusta me kävimme... Ensimmäinen oppitunti. Hyvää päivää. En ole... I had the Enole too. I was thinking of doing Enole. Oh, I forgot Varma. What am I thinking, dude? Yeah. Yeah, I knew that you know it. Yeah. What am I thinking, jätkä? Wait a minute. Me Enole Varma. Muistanko? Oh, that's what it was. Muistanko. I remember muistanko oikein, mutta minusta... I don't need että. No, you don't need it. You can just say, mutta minusta. Mutta minusta me kävimme. Oh, not meidän. Joo. Me kävimme kalastamassa. Kalastamasta let me see. Viime viikolla. Okei. Joo. Okei, luetaan. Mä en ole varma.
Oh, I have something wrong here. En ole varma, että muistanko oikein. Let me see. Voit sanoa myös ehkä, jos muistan oikein. En ole varma, että... Oh, I forgot to raise something anyway. Yos. I don't need Yos here because we have muistanko. Okay. Joo. Mä en ole varma, Että muistanko oikein, mutta minusta me kävimme kalastamassa viime viikolla. Joo, hyvä. Sitten tämä. Okay, let's see. Okay, what's it? Okay. Okay. Ooh. Muista palasi, because it's the past, palasi. Oh, Palasi. Palasi. This Suomia. Tässä kieli on niin vaikea. Tämä kieli, joo. Niin vaikea. Hän palasi. Okei. Hän palasi. Okei. Töistä. Myöhään. It was myöhään. That's what it was. Myöhään. Illalla. Okay. That's what it was. Hän oli tosi väsynyt. Toisaalta, okei. Oli tosi väsynyt. Wait, what did I do? Oh, okay. I'm looking at you. I'm looking at your sentence. I'm like, wait, I got everything right. What are you talking about? Then I look up and say, oh, okay, that's my sentence right there. Yeah. Okay, oli hän. Okay. Hän oli. Joo, hyvä. Okei, eli hän palasi töistä myöhään illalla. Hän oli tosi väsynyt. Kuten yleensä. Hyvä. Sitten suomalainen. Ja sitten... Okei, vaimoni haluaa mennä kahvilaan 5 jälkeen. Minä haluan mennä aikaisemmin, koska silloin siellä on vähemmän ihmisiä. Vaimoni haluaa mennä kahvilaan 5. So my wife, what is it? Joo.
My wife wanted to go to the cafe after Viden. Viden. 5. Oh, 5. oh, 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 that's a change right there. Um, my wife wanted to go to the cafe after 5. Joo. Except it's now haluaa. My wife wants to Oh, go. she wants to go. Oh, Joo. she wants to go. Minä haluan mennä aikaisemmin. I want to go aikaisemmin. Aikaisemmin. Koska silloin sille. Because at that time there, because at that time there are because at that time there are some people, some kind of people. Vähemmän. Vähemmän on niin kuin vähän. Vähän. Oh, there's a little people there. At that time, there's very few people. Yeah, less people. Less people. Joo. Aikaisemmin. Aikaisemmin. In tiedä. Aikaisen. Maybe this is new. It's like earlier. Oh, yeah. Yeah, kyllä. Okay. Se on uusi. Se on uusi. Or uuden tai uuden. Uusi tai Uusi sana. Uusi. Se on uusi. Okei. Hyvä. Okei. Vaimoni. Okei, anteeksi. Vaimoni haluaa mennä kahvilaan. Vaimoni haluaa mennä kahvilaan 5 jälkeen. 5 jälkeen. Minä haluan mennä aikaisemmin, Minä haluan mennä aikaisemmin, koska silloin koska silloin siellä on vähemmän ihmisiä. siellä on vähemmän ihmisiä. Joo. Hyvä. Sitten. Oh, that's interesting. I'm looking at that word vähemmän, and this is what I see. So first of all, vähän is little bit, and I see, Yeah. and then when I look at imman, it reminds me of inaman, which is more. So it's like more short, more small. Yeah, good. It's not exactly inaman, but that's what it looks like. Yeah. En tiedä, että pitäisikö minun antaa tyttöni mennä yksin kaupunkiin. Minua pelottaa, että hän yksyy siellä. I don't know that let me see. Pitäisikö? I don't know that if my Yeah, this might be weird. You know all the words, but the translation might be kind of weird here. Antaa, minun antaa. I know this. My tyttöni. Minun tyttöni is daughter. My daughter. Yeah. Minun antaa tyttöni mennä yksin kaupunkiin. Go alone to the city. Joo, oikein. Minua pelottaa, että hän yksyy siellä. I'm afraid that she will get lost there or something like that. Joo, kyllä. Now, pitäisikö minun... It's antaa. I know this word, antaa. It's the same as Anna. Same as what? Anna. Anna. Anna antaa. Anna minulle rahaa. Anna minulle rahaa, että voin ostaa ruokaa. It's usually to give, but in this case, it's more like let or allow. Oh, I see. Because en tiedä, pitäisikö minun antaa tyttöni mennä yksin. I don't know if I should let or I don't know if I should allow my daughter or my girl I see. to go alone. So pitäisikö is Should. should. Okay. Yeah. Should. Okay.
Okei. Joo. Ymmärrän. Okei, luetaan. En tiedä, En tiedä, että pitäisikö minun että pitäisikö minun antaa tyttöni mennä yksin kaupunkiin. antaa tyttöni mennä yksin kaupunkiin. Minua pelottaa, Minua pelottaa, että hän eksyy siellä. että hän eksyy siellä. Joo. Hyvä. Sitten suomalaisia lauseita. Kumpi on sinusta tärkeämpää? Kielien opiskelu vai autolla ajaminen? Kumpi on sinusta tärkeämpää? Kielien opiskelu vai autolla ajaminen? Oh, the first part, kumpi is which. Joo. So which, kumpi, mitä? Toista, Kumpi on sinusta tärkeämpää? which? Se on sama. Joo. Mm-hmm. Voisin sanoa myös, että kumpi on sinun mielestä tärkeämpää? So which is more important? Sinusta. Tai sinun mielestä. Which do you think is more important? Joo. Eli kumpi on sinusta tärkeämpää? Just like you said. Kielien opiskelu Studying the languages vai autolla ajaminen? or driving a vehicle? A car, yeah. Entäs tämä? Sain tänään potkut töistä, koska myöhästyin 2 tuntia. Toivottavasti löydän uuden työpaikan. Sain tänään potkut töistä. Muistatko potku? The last part was because 2 hours is late. It would take, it's like something about like 2 hours is late, like 2 hours. Yeah, almost. Koska myöhästyin 2 tuntia. It's late driving 2 hours? Ei, koska myöhästyin. Because I was late. Oh, because I was late. 2 hours late. Yeah, because I was 2 hours late. Ole hyvä. Say it again. Jälleen? Koska myöhästyin 2 tuntia. Oh. Yeah, no, the order's kind of weird. Entäs sitä alku? Sain tänään potkut töistä. Sain tänään. Today I take. Yeah, you got. Oh, today I got. Okay. Today I got. Potkut. Sain tänään potkut töistä. I got to work on time. Työ. No. You got something from work. Sain tänään potkut töistä. Oh. Yeah, you know this. I got the boot at work. I got fired. Yeah. Sain tänään potkut töistä, koska myöhästyin 2 tuntia. Toivottavasti löydän uuden työpaikan. Toivottavasti is that I hope? Joo. Toivottavasti. I hope that. Jälleen? And I don't know if you know this one. Löytää. I'm not sure if we've had this.
Löytää. Probably not. Okay, so this is find. It's find? So, joo, löydän, I find. Like Etsy? That's search. This is, and this, oh, that's Etsy search. Löydän. Oh, I find. So, okay. So I hope I find, you say then so I hope I can find like a new job or something. Joo. Toivottavasti löydän uuden työpaikan. The työpaikka is like, yeah, you translate it as a job, but it's like workplace. Workplace. Like, you know, työpaikka. Yeah, työpaikka. Työpaikka. A job. Joo, hyvä. Sitten vielä tästä. Voisitko ostaa minulle uuden virvelin? Nykyinen virvelini on liian lyhyt ja yhtä tyhjän kanssa. Voisitko ostaa minulle uuden virvelin? Can you buy a new fishing pole? Melkein. Voisitko ostaa minulle uuden virvelin? Can you buy a new fishing pole for me? Joo. Ja nykyinen virvelini on liian lyhyt. It's too, Lian is too. Joo. Ei pitkä, mutta lyhyt. It's too small, it's too short. Joo, short. Nykyinen virvelini on liian lyhyt. Nykyinen. Nykyinen, almost like nyt, mutta... Nykyään, muistatko nykyään? It sounds like a sleep, but I know it's not sleep. Yeah. I'll type this, nykyinen. So that's like, current. Like nykyinen virveli, the current one I have. Oh, nykyinen. Oh yeah, because I remember we said that sounds like the Swedish nyligen. Yeah, probably. Yeah. Yeah, was that sweet? Yeah, nyligen. That word, that's what it reminds me of. Yeah. Okay. Eli nykyinen virvelini on liian lyhyt. So my current fishing pole is too short. Ja yhtä tyhjän kanssa. And ja yhtä tyhjän. Ja yhtä tyhjän kanssa. Mitä kanssa? Don't focus on that. Yhtä tyhjän kanssa. Oh, it's useless. Yeah. And it's useless. Joo. Oh, okay, it's useless. Joo. It's completely useless. Aivan oikein. Vielä yksi. Viimeinen. Hyvä. Selvä homma. Äitisi kertoi minulle, että olit nälkäinen lapsena. Onko se totta? Äitisi kertoi minulle. Your mom told me. Että olit nälkäinen lapsena. That she was. Not she. Että olit nälkäinen lapsena. That I was. Olit. Sinä olit. Oh, I see. I was okay. Your mom told me that you were what kind of a child? Nälkäinen lapsena. You were a hungry child. Almost hungry as a child. Oh, hungry as a child. Lapsena. I'll type this. I'll paste the whole thing because I think we haven't had this much like the form this is in. Äitisi kertoi minulle, että olit nälkäinen lapsena.
Onko se totta? Oh, so your mom told me that you were as hungry as a child, or is that so? Like, was Yo, it, is yo, that could it is be? that true? Is that true? Is that so? Yeah, yeah. But we haven't had much of the form the form that we have here, lapsena, like as something. Opettajana, as a teacher. Or have we? We probably did. It's probably been a while. Yeah, yeah. We just probably haven't practiced it enough, or otherwise I'll Voi, remember. voi olla, voi olla. Voisiko, I remember that. Voisiko olla totta? You said right here, onko se totta? Yeah. You could say, you also say voisiko olla totta? Can it, Yeah, you can, but that's more like is it possible? it's more like pondering Oh, it's like I wonder if that could be possible. yeah, I wonder. It's more like I really want, like I wonder if that might be so. Like, and this Okay. is more. Onko se totta? Is more like is it true? Period. Oh, I see. Just simple. Remember that. Uh, mitä kuuluu? Mitä kuuluu? Ihan hyvä. Kiitos kysymästä. Entä se? Mullekin kuuluu ihan normaalia. Normaalia. Tavallinen päivä. Nyt on melko myöhä, niin kuin tiedät. Joten onko miten? Onko ei. Joten oletko väsynyt nyt? En ole vielä En väsynyt. vielä? En ole vielä väsynyt. En. Wow, minusta että sinulla on paljon energy. Energiaa. Energiaa. Yeah, you can say. Energiaa like this. Energiaa. Sinulla on paljon energiaa. Paljon energiaa. Ehkä koska olen juonut kahvia. Ehkä. Mitä sinä olet syönyt tänään? Tänään mitä? Aamulla. Syön. Mitä? Söin vähän, vain vähän asioita, kuten burriton ja join vähän vettä, kuten yleensä. Ja tällä hetkellä syö riisimanukassa. Joo. Entä se? Mä söin itse asiassa. Mä söin aikaisemmin riisipuuroa. Puuro mitä? Puuro. Riisipuuro. Joo. Ymmärrän. Kuulostaa mun mukavaa. Joo, siihen laitetaan sokeria ja kanelia. Muistatko mikä sokeri on? Sokeri. Laitan sitä puuron päälle. It's on top of Joo. Minä laitan sitä riisipuuron päälle. Sokeria. sokeria.
in the minä en Et ole I don't sugar. okay. Oh, hyvä. Sugar. Ja Put the sitten sugar on top of the rice pudding. Joo. Porridge. Ja Cool. laita myös sen päälle kanelia. Cinnamon. Cinnamon. Koska muistan, että kun söit kun söit bataattia, sweet potatoes, Sweet potatoes. laitoit myös niiden päälle. Niissä oli myös kanelia. But There was cinnamon on top of your sweet potato, whatever it was. I don't remember. muistan että mitä näytä oli kuten sama like whipped cream vähän. Joo. Cinnamon. Entäs mitä suunnitelmia sulla on tälle päivälle? Tänään ehkä otan rennosti ja ennen kuin menen nukkumaan. Nukkumaan, joo. Nukkumaan oikein. The call's getting really choppy. Is it like that for you? Ei. It's really choppy. Okei, hetki. Pien hetki. Let's see, I'm calling again. Onko parempi nyt? Joo, kuulostaa paremmalta, joo. Joo, tänään Never mind. It's still like really low bit rate now. It's Let me see. Maybe you try to call me. Joo. Yeah, I'll try. Oh. Okay, how's it? Entäs nyt? How's it now? Oh, okay. It's good for now at least. Yeah. Okay. Nyt on. Eli mä kysyin, että mitä suunnitelmia sulla on tälle päivälle? Tänään otan rennosti. Joo. Ja ennen kuin menen nukkumaan. Menen nukkumaan. Mä aion pelata Street Fighter kuten yleensä. Koska en voi se on liian addictive, joten en voi put it down. I can't stop. Joten mun täytyy mitä? See lääkäri. Täytyy. You actually say käydä. Tai käydä lääkärissä. Lääkärissä. So mun täytyy käydä lääkärissä. Joo. Koska en voi put it down. Minä aina
thinking about the Street Fighter. Aina. Mietit aina Street Fighteria. Mitä? Mietit aina Street Fighteria. Mietik. Se on aina sinulla mielessä. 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 It's on your mind. Oh, mielessä. Aina mielessä Street Fighter. Aina mielessä, joo. Joo. Aina mielessä. Aina mielessä. Entäs Joo, minä en ole pelannut. Mä en ole pelannut taas pitkään aikaan Street Fighteria nyt, koska olen ollut kiireinen. Joo. Toivottavasti voin taas pelata. Ehkä viikon päästä enemmän. Hyvä. Olen valmis milloin vain. Pelaamaan. Joten kun olet myös valmis, voimme pelata jälleen. Joo. Kohta on jo Evo-turnaus on kohta Las Vegasissa. Evo. Kuukausi. Ehkä siihen on kuukausi aikaa. Kuukausi ehkä ensi kuukaa. Ensi kuussa. Ensi kuussa. Joo, ehkä. Ensi kuussa. Olen varma, että se on ensi kuuta, koska miten olen sinne aika like a long time ago. Käynyt sinne. Joo. Voit sanoa myös, että olen ollut siellä. Olen ollut sinne. Siellä. Joo. Wait, how do you kuinka sanoa suomeksi a long time ago? Jälleen? Pitkä aika sitten. Pitkä aika sitten. Ymmärrän. Joo. Okei. Meinaatko mennä tänä vuonna? Haluaisin mennä jälleen, mutta en tiedä. Jos haluan mennä Ivo, mielestäni on liian myöhään. Joo, totta. On liian myöhäistä. Ja koska olen kuullut, että siellä niin paljon ihmisiä Street Fighter. Like, yli miten olen kuullut siellä yli 100, like over 2,000. I think it's like 4,000 or something crazy like that, man. Yo. Yeah, that's a lot. That's the biggest Street Fighter tournament there's ever been, man, in history. Yeah. Like 5,000 people. That's crazy. You know how that's gonna be a crazy tournament, man. Yo, Yeah. minä en miltä odottaa. En malta odottaa. En malta odottaa katsoa tournament. Joo. Ja se on niin kiinnostavaa. On. Totta. Entäs, mitä sä teit eilen? Eilen olin täällä kotonani, mutta käynyt
Missä? Kävin. Kävin paikassa. Kävin paikassa. Or kaupassa. Kaupassa, okei. Joo. Kävin kaupassa ostaa vähän ruokaa. Ja sitten palaan kotiin ja palasin kotiin ja siitä kaikki. Okei. Mitä ostit? Muistatko mitä ostit kaupasta? Ostin... mitä ostin? Muistan, että ostin these. Okei, paperia. Paperia. Paper. What like kuinka sanoa suomeksi like these particular. Nämä. Like nämä. Nämä. Joo. Eilen mitä teit eilen sinä? Minä tein töitä pihalla ja mitä muuta. Olin kavereideni seurassa ja mitä muuta. Katsoin hiukan videoita YouTubesta. Ja siinä varmaan kaikki. YouTubessa miten katsoi YouTubessa? Katsoin vähän sinun videota. Oliko se eilen vai? Joo, eilen. Katsoin vähän sinun uutta Level Up-videota. Ja sitten... Ystäviensä kanssa? Ei, yksin. Yksin. Mutta sitten katson jotain muita videoita myös. Ymmärrän. Entäs mitä vielä? Mitä vielä? En tiedä. Menitkö eilen kauppaan kävellen vai autolla? Auto. Minun auto. Autolla. Ja minun auto, koska jos minulla ei ole auto, se on liian pola mielessä Daleko on far away. Okei, joo, pitkä matka. Liian pitkä matka. Oh my god, really? Pitkä matka, long trip? Joo. Voi pieni hetki. Voisiko olla totta? Voisiko olla totta? Pitkä matka, okei. Joo. Hyvä. Liian pitkä matka.
So it's too long to walk. Yeah. So you say liian pitkä matka kävellä. Kävellä. Liian pitkä matka kävellä. Liian pitkä matka kävellä, joten mun täytyy minun auto. Täytyy ajaa. Ajaa. Joo, mun täytyy ajaa minun auto. Voit myös sanoa, että mennä autolla. Mennä autolla. Joo. Kyllä. Mitä meinaat tehdä huomenna? Huomenna en tiedä vielä. Huomenna shoot. Huomenna en tiedä vielä. We'll see. Silloin we'll see. Mutta nyt en tiedä vielä. Eli huominen on vielä... Et ole vielä varma, mitä teet huomenna. Huomenna Et ole vielä... Sanon, että et ole vielä varma, mitä teet huomenna. Joo. En varma, että... Joo. Yeah. Entäs? Mitä meinaat syödä myöhemmin tänään? Sen jälkeen kun olin harjoitellut sinun kanssa. Joo. Ehkä mä aion syödä joten... Ehkä mä aion ulos että voin ostaa jotain syödä. Ostaa jostain ravintolasta. Ravintolassa. Take away, joo. Ehkä mä aion käydä Kiinaa ravintolassa Kiinassa or Kiinalaisesta ravintolasta tai kiinalaisessa ravintolassa. Yeah, it might change. Like if you'd want to say I'll get some takeaway from a Chinese restaurant, you'd say kiinalaisesta ravintolasta. But if you just because the start is the from. I remember the start. Yeah. Kiinalaisesta ravintolasta. Ravintolassa. Kiinasta. Ravintolassa. Joo. Kiinalaisesta. Kiinalaisesta. Kiinalaisesta ravintolasta. Ruokaa mukaan. Does that make sense? Käyn hakemassa kiinalaisesta ravintolasta ruokaa mukaan. Yeah, that means go to the Chinese restaurant to get the food to take with me. Yeah, mukaan. Something like that. Joo. Yeah. Ymmärrän. Kuulostaa hyvältä. Mitä vielä? Siellä kaikki? Siinä voi olla kaikki. Jos ei ole muuta. En tiedä muuta. koska sinä jo tiedä mitä minun työni. Joten en tiedä, että voit kysyä. Voin kysyä, että saitko mitä töitä teet tänään? Ei. Tänään ei.
Ei vielä mitään. Ei vielä. Ei tänään en olin työtä. Et meinaa tehdä töitä tänään. Mene. Vai? Well, minute is go to work. Ei kun meinaa. Meinaa. I didn't plan to work. Yeah. Etkö meinaa tehdä tänään ollenkaan töitä vai? Okay, meinaa. En meinaa työtä. Meinaa työtä tänään. Mitä vielä? Se on liian quiet ja liian quiet. Joo, pitää keksiä jotain. Joko oletko jo nähnyt tyttöjäsi? Hän tulivat takaisin Taiwanista. Tyttö, heidän jo täällä Amerikassa. Joo. Jo heidän jo palavat. He palasivat jo. Palasivat. Oh my god. Palasivat. Heidän jo palasivat Taiwanista. Vaan he palasivat. He palasivat Taiwanista. Joo. Oletko puhunut heidän kanssa jo Kiinaa paljon vai? Itse asiassa en vielä puhuin heidän kanssa. Oikein? Onko? En puhunut vielä heidän kanssaan. Ohun piele. En puhunut. Okei. En puhunut vielä heidän kanssa. Okei, ymmärrän. Mutta me aion puhua heidän kanssa pian, joten we'll see. Ehkä voimme puhua Kiinaa ja sitten minä aion tehdä video YouTubessa. Joo, se on varmasti mielenkiintoinen. Kiinnostavaa. For my followers. Hyvä. Siitä kaikki minun on nälkä, joten minun täytyy pian ostaa ruokaa syödä. Joten sinulla on mitä? Onko sinulla on onko minulla muista ei tarvitse sanoa onko sinulla on, sun pitää vaan sanoa onko sinulla. Onko sinulla? I always forget that. I don't need to say that again. So onko sinulla kusua, like questions? Kysymyksiä. Ei ole tällä hetkellä. Ei ole mitään.
Se homma. Well, voimme jatkaa huomenna ja jälleen. Joo, Kuten yleensä. tehdään näin. Tehdään niin. Tehdään niin. Joo. Tehdään niin. Okei, se homma. Hyvää yötä. Kiitos paljon ja hyvää yötä. Kiitos. Hyvää. Hyvää yötä. Moro. Moro.